Tampereen rannasta marssimassa Maasotakoulun henkilökuntaa ja kadetteja. Maasotakouluhan järjestää muun muassa peruskoulutuksen sotatieteiden kandidaatin ja maisterin tutkintojen jalkaväkilinjan opinnoissa ja kadetit perinteisissä juhlapukuissa. Ja sitten maalta merelle. Merivoimien kunniakomppania eli Suomenlahden meripuolustusalue. Upinniemestä Kirkkonummelta tullaan ja tehtävänä on vastata muun muassa pääkaupunkiseudun ja Suomenlahden merivalvonnasta ja turvallisuudesta. Päivittäin valvotaan vesialueita, turvataan alueellista koskemattomuutta ja myös koulutetaan joukkoja. Ja siinä toinen sinipohjainen lippu eli Ilmavoimien kunniakomppania. Sen ovat asettaneet Karjalan lennosto ja Ilmasotakoulu. Paraatiosaston varusmiehet tulevat Karjalan lennostosta ja kadetit Ilmasotakoululta. Ja sitten ylilennossa samaan aikaan Hornet F-18 torjuntahävittäjät ja Hawk-suihkuharjoituskoneet. Timanttimuodostelmassa tullaan. Kyllä, ja lentokorkeutta koneella 300 metriä ja vauhtia 600 kilometriä tunnissa. Loistava ilma täällä Mikkelissä myös ylilennolle. Aurinkoinen päivä. Ja juuri sopivasti tuulta, että tämä monipäinen yleisökin täällä jaksaa seurata, mitä tapahtuu. Ja siellä vilahti jo Kainuun prikaatin lippu Maaherran kadulla. Se on seuraava paraatiosasto. Marskin patsaskin näkyy tuolla taustalla. Eli päämaa ja kaupungissa kun ollaan, niin tuosta sen viimeistään tunnistaa. Arkkitehti Kalervo Kallion suunnittelema ja 5 vuotta sitten tähän torille tullut. Ja siinä Kainuun prikaati. Sieltä paikkana on Kajaani ja varusmiesmäärältään Kainuun prikaati on Suomen suurimpia joukko-osastoja. Noin 4000 varusmiestä suorittaa siellä vuosittain varusmiespalveluksensa ja varuskunnassa työskentelee noin 600 henkilöä. Kainuun prikaatissa koulutetaan jääkäreitä, sissejä, tykkimiehiä, pioneereja, viestimiehiä, ajoneuvon kuljettajia ja huoltomiehiä. Ja sitten vuorossa helikoptereiden ylilento, eli siinä kärjessä NH90, uusi kuljetushelikopterimme, joka nyt on tullut jo meille tutuksi, ja J1500 harjoitushelikoptereita. Ja tuollaisen pikkukoneen kyydissä sitä tosiaan tunnin verran mentiin tuon NH90 perässä. Kyyti oli kovaa, mutta kylmää.